kuoli, niin aloitetaan huomenta kaikille ja tervetuloa linjoille. Sieltä varmaan porukkaa vielä saattaa tipahdella mukaan. Tämä on tosiaan meidän ekosysteemivalmennusklinikan toinen osa, jossa edelleenkin Valtteri Laasonen meillä puhetta johtaa. Ja tänään on sitten kommenttipuheenvuoro myöskin Jakamolta, eli Jaar-Matti, tervetuloa. Kiitos. Saatiin ja kamerakin toimimaan. Niinpä, joo. Ja tuonne viimeistään 9:30 sitten lopetellaan, että maksimissaan tunnin verran. Ja mainostan tässä nyt heti myös sitten seuraavaa kertaa, joka on 30. päivä torstai-aamuna kello 8:30. Pia-Marika laittaa linkin tuonne chattiin. Silloin puhutaan vaikuttavuudesta, mutta nyt puhutaan kumppanuuksista. Ja tavallaan niistä, onko kumppanuuskyvykkyys vaikea sana, en tiedä, mutta siitä, että mitä se tavallaan edellyttää, että tällaisissa verkostoissa toimitaan. Ja kommentoikaa ja kysykää rohkeasti tuolla chattikentässä, tai voi nostaa kättäkin pystyyn. Ja tosiaan tallennetaan, mutta leikataan sitten noita meidän alkuhöpinöitä pois ja se jaetaan sitten se tallenne. Tallenne Inton kanavien kautta, mutta eipä muuta. Valtteri, ole hyvä ja aloita. Kiitos Hanna-Maria. Tervetuloa, oikein hyvää aamupäivää teille kaikille. Hienoa, että lähdette tosiaan näin marraskuisena tiistai-aamuna mukaan tähän webinaariin. Ja täällä Tampereella marraskuu ainakin tarjoilee harmaan kaikkia värisävyjä, niin toivottavasti keskustelu on tänään värikästä ja tosiaan keskeyttäkää, kysykää matkan varrella. Ainakin kiinnostava kommenttipuheenvuoro on myöskin luvassa siitä hetken päästä lisää. Ja kiitos vielä Intoseinäjoelle webinaarisarjan toteutuksesta. Mun nimi on tosiaan Valtteri Laasonen ja MDI:stä ollaan yhdessä Intoseinäjön kanssa näitä tilaisuuksia oltu järjestämässä ja nyt toteuttamassa. Ja taustotan vielä lyhyesti kertauksen vuoksi, että mistä näissä onkaan tässä ollut ja on kyse. Ja sitten vielä tarkemmin, mitä tänään käydään läpi. Ja toivottavasti teille alkoi myöskin toi esitys näkymään. Sen vielä varmista, jos vaikka alkoi kyllä. Kuittaa. Hyvä. Jep, eli tänään puheenvuorot ja keskustelu jatkuu ekosysteemiteemoista. Webinaarisarjan kantavana ideana on ollut tarjoilla tiiviissä muodossa tietoa, kommenttipuheenvuoroja, vertaistukea, yritysesimerkkejä, yhteistä keskustelua ekosysteemien kehittämisen teemoista ja ehkä herättelyä ajatuksia innovaatiotoiminnan tilannekuvasta ja verkostojen hyödyntämisestä oman organisaation näkökulmasta ja siihen arjen tueksi myöskin toivottavasti vähän sellaista jäsennystä tästä hyvin moninaisesta teemasta. Ja tosiaan viime kerralla tuossa lokakuun puolivälissä aloiteltiin innovaatiotoiminnan tilannekuvalla ehkä herättelyllä siitä, että miksi ekosysteemit innovaatiotoimintaan ehkä vielä laajemmin pitäisi kiinnittää huomiota siihen yhteistyöhön näissä teemoissa. Ja myöskin niitä ajureita käytiin läpi ja tänään tosiaan ehkä sukelletaan sitten suoremmin siihen ekosysteemien toimintaan ja ehkä merkitykseen tarkemmin. Ja meillä on ilo ja kunnia saada tänään tosiaan Jaar-Matti Anttila Jakamo osakeyhtiöstä mukaan. Vielä tervetuloa minunkin puolesta Matille. Ja kiitos, Jakamon tarina on todella mielenkiintoinen esimerkki ekosysteemi-innovaatiosta. Saat Matti vielä sitten tarkemmin esitellä ja kertoa tästä tuon alustuspuheenvuoron jälkeen. Ja ehkä vielä tällainen huomio tästä draaman kaaresta, että tässä omassa alustuksessa näkökulma on ehkä enemmän tällainen, voisi sanoa, että systeeminen, eli tarkastelen ekosysteemiä yksittäistä yritystä laajemmassa mittakaavassa ja niiden merkitystä. Ja pyrin sitten vielä ehkä tuomaan loppuvaiheella sitä enemmän yksittäisen yrityksen muiden organisaation arkeen ja vastaavasti Matti sitten tuossa omassa puheenvuorossaan, kommenttipuheenvuorossaan ehkä lähemmäs sitä, mitä se tarkoittaa yksittäisen yrityksen ja sen ehkä toiminnan logiikan muutoksen näkökulmasta, mikä tässä on vuosien varrallakin ehkä huomattavissa.
Ja tosiaan sitten vielä tuolla marraskuun loppupuolella keskitytään sitten ehkä tähän vaikuttavuusteemaan, mutta tänäänkin vielä sitten on mahdollisuus esittää tietenkin kysymyksiä ja käydä keskustelua tuossa puheenvuorojen lomassa ja tietenkin ennen kaikkea niiden jälkeen. Eli meillä on tänäänkin käytössä tämä Screenio-työkalu siihen, että voitte tosiaan jo näiden alustusten aikana jättää sinne omia ajatuksia ja ehkä myöskin oppeja siitä, että mitä ehkä omasta mielestä jäi käteen ja mitä ajatuksia nämä puheenvuorot herätti, joten vielä tämä tuonne chattikentän puolelle tuli nyt vielä. Pia-Marika ehti ensin, kiitokset. Niin siellä on se osoite, jonka kautta voitte klikkailla vielä itsenne tuonne Screenio-työkaluun. Ja tosiaan voitte jo heti alkuunsakin pohtia, että mitä ajatuksia tietenkin nämä teemat herättää, mitä uutta ehkä oivalsin tämän aamupäivän aikana ja millaisia hyviä esimerkkejä tai onnistumisia itse nostaisit esille ehkä tällaista laajemmasta ekosysteemiyhteistyöstä ja mikä on ollut ehkä tämän onnistumisen taustalla, minkälaiset tekijät itse nostaisitte tärkeiksi tässä arjen työssä. Eli tällaisia jo ihan herätykseksi keskustelujen pohjalle. No sitten tämän aamun puheenvuoron sisältöön, tähän alustuksen sisältöön. Ajattelen, että viimeksi kun katsottiin enemmän ehkä kansallisesta näkökulmasta sitä, miksi innovaatiotoimintaa ja ekosysteemin ehkä tärkeä kiinnittää huomioon, niin tänään ajattelin aloittaa Salon tarinasta ja esimerkistä, joka ehkä tuo vähän lisää näkökulmia tähän teemaan ja myöskin ehkä sitä alueen näkökulmaa. Ja sitten tämän Salon tarinan perusteella avautuu ihan mielenkiintoinen ikkuna tarkastella ekosysteemien toimintaa tarkemmin ja mitä se ehkä eri toimijoille ylipäänsä tarkoittaa, mitä eri toimijat näistä verkostoista hakee. Ja sitten lopuksi vielä ehkä enemmän tutkimuksen viesteihin siitä, mitä tämä ekosysteemiyhteistyö edellyttää eri organisaatiolta. Tuossa Anne-Mari viittasikin näihin kumppanuuskyvykkyyksiin, niin ehkä sellaisten asioiden kautta sitten vielä tulee lähemmäs sitä arkea, mitkä tekijät on ainakin tutkimuksen perusteella nostettu erityisen tärkeäksi. Eli tällaisella draaman kaarella tosiaan tämä alustus ja sen jälkeen vielä Matilta hieman tarkemmin siitä Jakamon näkökulmasta, mitä tämä Jakamolle avautuu ja mikä se Jakamon tarina ehkä tässä niin kuin kokonaisuudessa on. Keskeyttäkää tosiaan, jos heti näistä lähtökohdista heräs kysymyksiä, mutta jos ensin lähtee siihen Saloon. Miksi Salo? No ehkä siksi, että se on hyvä ja ehkä herättävä esimerkki siitä, mikä on yhden tällaisen merkittävän ekosysteemin merkitys sille alueelle ja toisaalta myöskin esimerkki siitä uudistumisen tarpeesta, miksi paikallisesti on tärkeää hakea yhdessä yritysten ja muiden toimijoiden kanssa uusia suuntia ja rakentaa niitä uusia kehityspolkuja. Eli arvaattekin varmaan, että läheisesti liittyy siihen Nokian tarinaan ja opetukseen ja myöskin siihen, mitä se sitten eri tahoille on sitten Salossa tarkoittanut. Ja Nokiahan kasvoi Salossa jättiläiseksi tuossa vuosituhannen vaihteessa. Nokia sen alihankkijat työllisti parhaimmillaan yli 7000 henkilöä Salon alueella. Ja Salo joutui kuitenkin 3 vaiheessa todistamaan, mitä tarkoittaa, kun yhden suuren tai suuryrityksen ympärille rakentunut ekosysteemi hajosi ja muovautui uudelleen. Eli tuolla oikealla yläkulmalla ehkä näkyy sitä pitkää kaarta, tietysti Salossa, Salora, Mobira ja Nokia, sitä kautta Nokia ja sitten Nokian matkapuhelin liiketoiminnan myynti Microsoftille, niin on se pitkä kaari. Mutta ehkä vielä ennen kaikkea, kun tarkastellaan sitä uudelleen muovautumista tuolla Salon suunnalla, niin ensin lähti tosiaan Nokian tuotanto ja sen mukana se alihankinta siirtyi lähemmäksi uusia markkinoita. Sen jälkeen lähti puhelimien tuotanto ja kokoonpano ja viimeiseksi vielä tuotekehitys sieltä Salosta. Ja tässä välillä tosiaan se liiketoiminta, Nokian liiketoiminta oli myyty
Microsoftille. Ja ehkä se olennainen pointti oli, että Salo oli hyvin vahvasti rakentunut, kietoutunut vahvasti tämän Nokian ympärille. Se hallitsi hyvin paljon sitä keskustelua ja alueella ehkä välttämättä kyetty riittävästi katsomaan boksin ulkopuolelle, tai ehkä ei sitä oikein välttämättä sallittukaan siinä keskustelussa yleisemmin. Ei paljon pohdittu siinä, että mitä jos. Tässä on hyvä esimerkki vaan tuosta lehtiartikkelista. Iltalehti teki tämmöisen vuonna 2015 tämmöisen katsauksen siihen, että mitä oltiin kirjoitettu 2007 Salossa. Ajatus siitä, että on täysin mahdotonta, että Nokia jättää Salon. Ja tämä ajattelu ehkä sillä tavalla jollain tavalla oli lukkiuttanut sitä toimintaa siellä alueella. Nokiaa ei juurikaan kyseenalaistettu, eikä sen rinnalle välttämättä pyritty aktiivisesti etsimäänkään uusia vaihtoehtoisia polkuja. Siellä oli vahva alihankinta tämän Nokian ympärillä ja välttämättä, tai se oli hyvin riippuvainen siitä Nokiasta, eikä välttämättä mietittykään sitä, että mitä jos. Ja tämä oli hyvä herätys sitten, kun 2015 katsottiin taaksepäin juuri näitä kolmea eri vaihetta, miten sitten tämä Nokian lähtö alueelta tapahtui ja lopulta, että minkälainen valtava merkitys sillä oli. Kaikki tietää, kuinka siinä kävi, mutta tässä muutama herättävä statistiikka siitä 2010-luvun kehityksestä, minkälainen merkitys tällä Nokialla ja sen alihankinnalla alueelle oli. Eli sen pituinen se, 2012 tuli tämä uutinen, että matkapuhelinten valmistus on tosiaan historiaa, ja 2010-luvun aikana tosiaan se Salon työpaikkojen määrä väheni yli kolmanneksen, ja samalla ajanjaksolla se tarkoitti sitä, että teollisuuden työpaikoista hävisi yli puolet Salon alueella. Tuossa oikealla näkyy suoraan tuhansina työpaikkoina palkkikaaviona tämä työpaikkojen väheneminen Salon alueella ja myöskin se sitten viivalla vertailuna, miten se Salossa versus muualla maakunnassa ja koko maassa kehittyi. Ja tämä on ehkä hyvin havainnollistava kuva siitä vaan, että mikä se merkitys sitten lopulta oli niin kuin ihan käytännön aluetalouteen, kun sitä katsotaan, että myöskin toi seutukunnan bruttokansantuote asukasta kohden tippui yli puoleen näistä huippuvuosista, milloin Nokia vielä oli vahva toimija. Ja tämä oikeastaan hyvin vaan sitten nämä graafit myöskin kuvaa sitä uutta nousua. Eli tosiaan se keskittymä, mikä oli rakentunut sitten hyvin vahvasti sen Nokian ympärille, niin sen rauniolle rakentui kuitenkin huomattavasti monipuolisempi kokonaisuus. Ennen kaikkea siellä lähti uutta yritystoimintaa, yritysperustantaa liikkeelle tämän Nokian hajoamisen jälkeen. Eli ne raunioille tosiaan rakentui ehkä tällainen uusi kehityspolku, jossa yksi yritys ei enää hallinnutkaan koko sitä ekosysteemiä, vaan ennen kaikkea tämä niin kuin vahva yhteinen toiminta, jossa sitten kaupunki oli hyvin merkittävässä roolissa, myöskin sitä toimijoiden yhteistä näkemystä kokoamassa ja mahdollistamassa sitä niin kuin uusien kasvupolkujen hakemista, niin näyttäytyi hyvin tärkeänä. Eli tästä niin kuin Nokian raunioille lähtevästä kokonaisuudesta, niin tosiaan tämä kulminoitui hyvin paljon tähän IoT-kampukseen, mikä sitten Salossa näytteli paikallisesti hyvin tärkeää roolia siinä, että tosiaan sinne hyvin paljon yrittiin koota eri toimijoita yhteen ja tosiaan rakentaa sitä yhteistyötä niin oppilaitosten kuin sitten yritysten korkeakoulujen ja muiden toimijoiden välille. Eli sillä tavalla niin kuin tällaisessa murrostilanteessa korostuu hyvin paljon se, että sitä johtajuutta löytyy eri puolilta, ja tässä kaupunki oli hyvin tärkeässä mahdollistavassa roolissa niin, että tosiaan tämä IoT-kampus perustettiin ja siellä lähti ehkä tällaisia uusia lähtöjä sen Nokian osaamisen Nokialta vapautuneen osaamisen ympärille, ja tosiaan tämän IoT-teemallisesti oli se yhdistävä teema, eli siellä lähti paljon myöskin uusia yrityksiä ja sen jälkeen myöskin tämä ehkä niin kuin kehittämispuhe avautui alueella aika paljon siihen, että
kun se Nokia ei enää hallinnut sitä ajattelua, niin nähtiin ehkä uusia mahdollisuuksia sen ehkä teollisuuden uudistamisen näkökulmasta. Ja jos sitä kasvutarinaa purkaa hieman näistä käsitteistä käsin auki, eli tietenkin tämä tosiaan Salon tarina rakentui hyvin vahvasti sen ICT-alan klusterin varaan, jonka veturina ja hallitsevana toimina oli se Nokia, mutta myöskin paljon sen ympärillä suoraan alihankintaa keskittyneitä yrityksiä. Ja sitten kun tämä Nokia-vetoinen klusteri hajosi, niin siihen vaikutti se, että yritykset ja alueen muut toimijat oli pakko uudistua ja hakea vähän uusia suuntia, miettiä, että mistä se uusi lähtö haetaan. Ja tästä syntyi se alueellisesti vahva tarve, yhteinen päämäärä luoda Nokialta vapautuneen osaamisen päälle sitä uutta kasvua. Ja kaupunki auttoi hyvin paljon tosiaan siinä, että nämä tutkimuskoulutustoimijat, yritykset löysi toisensa ja ehkä vielä haettiin uusia lähtöjä. Eli tässä niin kuin teemallisesti tietenkin tosiaan tämä IoT, Internet of Things, ajatus siitä, että miten tämä teollinen internet saadaan vauhtiin ja minkälaiset asiat siellä niin kuin tutkimuksen kehityksen puolella yhdistää toimijoita, niin oli hyvin vahvasti sitten läsnä ja muun muassa tällä hetkellä siellä Valmet Automotivella ja Sencorpilla ja Salcompilla on tänä päivänä hyvin vahvaa tutkimuskehitystoimintaa siellä Nokian vanhoissa tiloissa ja uusissa rakentuneissa tiloissa, missä sitten kaupunki on ollut hyvin keskeisessä roolissa myöskin niitä tiloja ja toimijoita rakentamassa ja kokoamassa. Ja tämän pohjalle tosiaan se kampuksen rooli tällaisena kehitysalustana on ollut keskeinen. Eli yksi tarina siitä, miten tällaiset ekosysteemit myöskin uudelleen muovautuu ja kehittyy sitten matkan varrella. Eli tällaiset tekijät voisi ehkä nostaa tuosta Salon keisistä oppeina. No, siirrytään sen jälkeen hieman tarkemmin vielä ehkä näihin kehitysvaiheisiin, mitä myöskin ekosysteemi ylipäätään tarkoittaa eri organisaatioiden näkökulmasta. Ja otetaan toinen esimerkki. Ei ole tarkoituskaan, että ehkä näette kaikkia tekstejä, mitä tässä kuvassa on, mutta ehkä se olennainen pointti liittyy siihen, mikä ehkä tuossa Salonkin pitkässä kaaressa tuli esille, että mikään ekosysteemi ei synny tyhjästä. Tarkastelu vaatii hyvin pitkiä kaaria ja tuossa tehtiin muutama vuosi takaperin selvitys tuonne opetuskulttuuriministeriölle, työ- ja elinkeinoministeriölle siitä, että tarkasteltiin vähän erityyppisten ekosysteemien kehityskaaria ja tässä nyt vaan yhtenä esimerkkinä toi Health Turku, eli siis tuohon life science-alaan liittyvä yhteistyö, mikä kulminoituu aika paljon tuolla Turussa muutamien isoimpien yritysten ympärille, mutta paljon myöskin siihen pienempien pk-yritysten ympärille. Eli miten tämä niin kuin TKI-yhteistyö on rakentanut monien hyvin erityyppisten kehitysvaiheiden kautta. Jo kun katsotaan sitä pitkää kaarta vuodesta 80, miten eri toimijat on sijoittunut alueelle, mitä ne on lähtenyt tekemään ja miten se yhteistyö on eri tahojen välillä rakentunut. Ja en tosiaan lähde käymään näitä joka vaihetta, mutta todettakoon, että tosiaan alueella on tehty hyvin paljon useita erityyppisiä täydentäviä panostuksia niin yksityisellä sektorilla kuin sitten julkisella sektorilla ja rakennettu niitä verkostoja ja myöskin foorumeita, jotka on aina vähän muovautunut eri vaiheessa uudelleen. On tapahtunut erityyppisiä kriisejäkin matkan varrella ja tietenkin se, että paljon on ollut myöskin tällaisten isompien yhteistyökokonaisuuksien hankkeiden varassa asioita, mutta ehkä ne on aina vienyt asioita uudelle polulle ja tässä on tietysti ollut niin kuin, toki taustalla yritysten lisäksi niin kuin kaupunkien investoinnit ja myöskin nämä kansalliset rahoituslähteet niin aiemmin Tekesiltä, Sitralta kun Suomen Akatemialta tuonne tutkimuksen puolelle ja näiden tietenkin yhteistyöpolkujen taustalla on ollut myöskin se, että tämä innovaatioiden syntyminen tällä ehkä niin kuin terveyslääkealalla niin kuin vaatii hyvin paljon semmoisia isompia investointeja ja yksin ja itsenäisesti niitä ne ei välttämättä ole aina kannattavia
Ja siksi ehkä niin kuin tuolla toimijat on löytänyt toisensa ja myöskin niitä hyödynnetty hyvin paljon tällaisia tutkimuskehitysinfrastruktuureja siihen, että päästy kehittämään omia tuotteita ja palveluita pidemmälle. Ja sillä tavalla niin kuin hyvä esimerkki siitä, mitä kaikkea tällainen yhteistyö on matkan varrella edellyttänyt, ja nyt sitä on koottu hyvin vahvasti tosiaan tällaisen Health Turku sateenvarjon alle, jossa sitten enemmänkin nämä teollisuuden alan yritykset on ollut sitten tämän Turku Science Parkin vetämän yhteistyön alla, ja sitten ehkä toi Terveyskampus Turku kokoaa sitten näitä tutkimuskoulutuspuolen toimijoita yhteen, ja sieltä sitten sellaisia lähtöjä tullut sekä spin-offien, mutta myöskin tällaisten niin kuin, yritysten tuotekehityshankkeiden kautta hyvin vahvasti. Eli tosiaan siitä, että mikä hyvin erityyppisiä vaiheita matkan varrelle on mahtunut, ja ennen kaikkea ehkä tällaisessa ekosysteemiyhteistyössä on ollut tärkeää tunnistaa, että eri organisaatiot hakee tällaiselta yhteistyöltä hyvin erityyppisiä asioita. Ja nämä toimijoiden tavoitteiden ja päätöksenteolla on hyvin erityyppisiä aikajänteitä, eli tämäkin on tärkeä tiedostaa. Yritykset toimii hyvin eri logiikalla ja aikajänteillä monissa, erityisesti tässä innovaatiotoiminnan näkökulmassa, että hyvin monesti sitä on katsottava aika nopeasti ja nopealla aikajänteellä, että milloin pitäisi saada tuloksia aikaa, ja sitten taas tietenkin julkiset toimijat toimii hyvin erityyppisellä logiikalla itse, mutta jos niitä lähtee tässä vielä purkamaan auki, mitä ne esimerkiksi myöskin tuossa aiemmin mainittujen esimerkkien, niin Turun kuin vaikka Salonkin esimerkin osalta on ollut, niin tässä yhteen taulukkoon vielä koottuna esimerkkejä siitä, että mitä hyötyjä eri organisaatiot tavoittelee tällä laajemmalla yhteistyöllä, ja mikä myöskin näiden eri tahojen merkitys on muille. Tämä on VTT:n raportti ja yhteen selvitykseen pohjautuva hyvä koonti siitä, että jos lähtee tuolta taulukossa yrityksistä, niin tietysti isommat yritykset monesti hakee siltä laajemmalta yhteistyöltä sitä uusia näkökulmia, ajatuksia yrityksen ulkopuolelta siihen, että miten voidaan myöskin sitä täydentävää osaamista hyödyntää, jakaa myöskin niitä riskejä, etsiä niitä asioita, mihin kannattaa lopulta panoksia laittaa, ja yhä enemmän tämä ajattelu on tullut suurtenkin yrityksen toiminnan logiikkaan. Pienemmät yritykset ehkä ennen kaikkea sitten vielä sitä sen lisäksi, että sitä täydentävää osaamista tarvii ehkä hyvin monesti enemmän, niin myöskin tämä skaalaamisen, kaupallistamisen näkökulma tulee hyvin vahvasti esille siinä, että miksi he hakee laajempaa yhteistyötä myöskin innovaatiotoiminnan saralla. Myöskin he tarjoavat sitten taas tiettyä erityisosaamista isommille yrityksille, sitä, että kaikkia ei tarvitse itse tehdä ja hyödyntää sitä parasta osaamista yrityksen ulkopuolelta. Ja ennen kaikkea sitten taas, jos mennään ihan startuppeihin, niin siellä korostuu hyvin usein tämä nopea testaaminen, nopea niin kuin palautteen saanti siitä, että toimiiko ratkaisut ja voidaanko niitä skaalailla. Ennen kaikkea myöskin sitten taas startupit tarjoaa monesti isommille yrityksille uusia ajatuksia, kanavia ja sitten skaalautuvia liiketoimintamalleja niille avuksi siihen oman tekemisen tueksi, mahdollisesti niitä, mitä kannattaa lähteä viemään pidemmällä tähtäimellä myöskin eteenpäin. No, tutkimusorganisaatiot tietenkin ennen kaikkea hakee uusia verkostoja, yhteistyötä erilaisilla tutkimuksen kehittämisen alueilla siitä, että niissä tarvitaan yhteistyötä hyvin monialaisesti. Nykypäivänä tutkimustiimeissä haetaan uusia taitoja, kyvykkyyksiä ja toisaalta tuovat sitä tietotaitoa ja kansainvälisiä tutkimusverkostoja myöskin sitten yrityksille. Tässä monet selvitykset osoittaa niiden merkityksen noille yritystoimijoille. Kaupungit taas tietenkin logiikkana ennen kaikkea ehkä sitä
sitä tuota niin kaupungin vetovoimaa työllisyyttä vahvistaa, mutta myöskin sitten näissä hakee sitä uusia ratkaisuja yhä enemmän palvelujen kehittämiselle ja tällaisille osaamiskeskittymien rakentamiselle alueella. No, rahoittajissa voidaan ajatella, että on tietysti eri mitä yksityiset rahoittajat hakee ja mitä julkiset rahoittajat näissä aika itsestään selviä tietysti siitä, että tuo rahoitusta, investointeja ja myöskin kysyntää erilaisille tuotteille, palveluille, mutta ennen kaikkea myöskin sitten tukee siinä tuota niin verkostojen rakentamisessa ja sitten kolmannen sektorin näkökulma on ehkä vielä erityyppisempi siitä, että miksi myöskin nämä tahot on olennaisia, erityisesti vaikka sote-sektorilla, mutta siellä tuo tietysti se ihan suoraan ymmärrykset niistä kansalaisten tarpeista ja asiakkuuksista siihen tuota niin, sekä vaikka kaupunkien että tutkimuksen ja yritystoimijoiden tarpeisiin. No, tämä ehkä vain herättäjänä siihen, että hyvin erityyppisiä intressejä ja hyvin erityyppistä logiikkaa on mukana siinä, kun puhutaan ekosysteemeistä ja on tärkeää ehkä tunnistaa yhteistyössä nämä eri tavoitteet, jotka sitten tahoilla on siihen yhteistyöhön ja sen innovaatiotoiminnan avaamiseen. Ja ajattelen, että nyt loppuun on ehkä tärkeää palata siihen, että mitä se lopulta sitten edellyttää, kun mennään lähemmäs yksittäistä organisaatiota, mitä tämä niin kuin kyvykkyyksien näkökulmasta tarkoittaa, mihin asioihin on syytä kiinnittää huomiota. Ja kun sitä selitystä etsii, niin voidaan ajatella, että yritysten ja myös monien muidenkin toimijoiden menestymistä voidaan tarkastella niiden sisäisen maailman, eli resurssien ja kyvykkyyksien kautta. Ja silloin erityinen pidempiaikainen menestyminen, se kilpailuetu voi piillä niissä oman organisaation resurssi- ja osaamisperustassa tai sitten ennen kaikkea organisaatioiden yhteisissä tavoissa toimia ja hyödyntää niitä resursseja ja osaamista tehokkaasti ja taidolla. Ja silloin se tutkimuksesta se viesti on, että niin yrityksen kuin muidenkin organisaatioiden on tärkeää vahvistaa kyvykkyyksiä nimenomaan rakentaa ja käsitellä, hyödyntää niitä ulkoisia verkostosuhteita. Eli ennen kaikkea sen lisäksi, että tietää, mitä itse tekee, missä ollaan vahvoilla, niin myöskin hakea jatkuvasti sitä, että ketä muita tarvitaan niiden tavoitteiden saavuttamiseen, missä muut organisaatiot, toimijat on hyviä. Ja silloin, kun katsotaan, että mihin on tärkeää kiinnittää niissä verkostosuhteissa huomio, niin ennen kaikkea se, että tuota niin, olisi kiinnittävä huomiota niin yrityksissä kuin muillakin toimijoilla siihen, että miten saadaan se ekosysteemityö osaksi sekä yrityksen että muiden organisaatioiden strategiaa, miten luodaan yhdessä arvoa ja piirretään sitä tiekarttaa tulevaan, ymmärrys siitä, että miten nämä voimavarat voi täydentää toisiaan ja myöskin ymmärrystä siitä, että mitä se verkostoissa toimiminen tarkoittaa. Se on ehkä niin kuin se lähtökohta, se minkä kautta pystytään myöskin muodostamaan yhteistä tahtotilaa näiden kumppaneiden kanssa. Ja toiseksi sitten on kiinnitettävä huomio ja pohdittava niitä konkreettisia keinoja vahvistaa niin rakenteellisesti kuin sitten myöskin käytännössä sen luottamuksen ja tuota niin, yhteisen tekemisen kautta niitä tapoja tehdä yhteistyötä. Ja kolmanneksi korostuu niiden verkostosuhteiden hyödyntäminen kehittämisessä, yhteisessä kehittämisessä ja riskien jakamisessa. Eli se on ehkä vielä se niin kuin kaikkein korkein ja tietysti myöskin haastavin taso siinä käytännön yhteistyössä. No, muutamalla kalvolla vielä viimeiseksi auki purettuna, että mitä tämä esimerkkeinä tarkoittaa, mihin asioihin tutkimukset viittaa, että mihin asioihin pitäisi kiinnittää huomiota, ja sen jälkeen tosiaan siirrytään Matin kommenttipuheenvuoroon, mutta jos lähtee vielä näitä kolmea pääteemaa purkamaan auki, niin mitä tämä tarkoittaa käytännössä, että tämä yhteinen arvonluonti, yhteinen tai siis, ekosysteemityö osaksi
strategiaan yrityksessä on tietenkin sitä, että se voidaan tavoitella joustavuutta, uuden liiketoimintapotentiaalin tunnistamista niiden ulkoisten verkostojen kautta, mutta myöskin testata uusia kumppaneita. Ja ehkä se olennainen on se, että myöskin tunnistetaan tämä tarve ja haetaan jatkuvasti sitä tarpeita sieltä niin kuin organisaation ulkopuolelta. Kaupungin ja ehkä muiden julkisten toimijoiden osalta se voidaan ajatella ennen kaikkea niin, että se rooli on muuttunut ehkä enemmän tällaista palveluiden tuottajasta myöskin innovaatioiden kysynnän vahvistajaksi ja sitä kautta on myöskin tärkeää katsoa niitä ja johtaa niitä ulkoisia verkostosuhteita, että miten näihin tavoitteisiin voidaan päästä myöskin hyödyntämällä muita tahoja. Ja ehkä ennen kaikkea tuolla korkeakoulun tutkimusoppilaitoskentällä se liittyy siihen, että on tärkeää panostaa siihen vuorovaikutuksen vahvistamiseen elinkeinoelämän kanssa ja yrityslähtöiseen koulutukseen tai sitten näihin yhteisiin tutkimuskehittämisprojekteihin ja pitkäaikaisiin kumppanuuksiin. Eli se tarvii niitä kohdennettuja resursseja ihan suoraan tällaiseen verkostosuhteiden hallintaan, niiden seurantaan ja arviointiin. Ja nämä asiat on hyvin olennaisia tiedostaa ja tunnistaa sekä siinä yritysten että muidenkin toimijoiden arjessa. No, kun viittasin tähän niin kuin yhteistyön rakenteisiin, niin se voidaan ajatella kahdellakin tavalla, että ensinnäkin tietysti on ihan formaaleja tapoja rakentaa niitä yhteistyön malleja, kumppanuussopimuksia, kannustinmalleja siihen yhteistyölle ja sopia niistä, mutta on myöskin ihan olennaista tunnistaa, että erityyppiset ohjaus- ja työryhmät ja niiden kokoonpanon miettiminen on olennaista sille, että miten se yhteistyö pelaa, tai sitten myöskin ihan suoraan yhteiset järjestelmät, tietojärjestelmät tai tavat hallita myöskin sitä niin kuin verkostosuhteita erilaisten työkalujen avulla, niin, ja investoinnit niihin on erittäin olennaisia. Ja sitten aina kun puhutaan verkostosuhteista ja yhteistyöstä, niin on olennaista kiinnittää huomio tähän sosiaaliseen vuorovaikutukseen, miten se pelaa. Sitä voidaan rakentaa organisaation sisällä ihan organisaatiokulttuurin näkökulmasta, mutta myöskin siihen, että miten se yhteistyö pelaa eri tahojen kanssa avoimen vuorovaikutuksen ja tiedon jakamisen periaatteiden näkökulmasta, ja sitä rakennetaan jatkuvasti eri tilanteissa. Eli nämä on sillä tavalla niin kuin hyvin olennaisia asioita tietenkin, kun puhutaan kumppanuudesta eri tahojen kanssa, niin nämä on aina tietenkin mukana siinä, että miten se yhteistyö käytännössä pelaa. Ja kolmanneksi vielä ehkä se että niitä verkostosuhteita on tosiaan tärkeää hyödyntää kehittämiseen, oppimiseen ja yhteiseen riskien jakamiseen. Ja silloin tietystikin voidaan ehkä nostaa kolme sellaista näkökulmaa tähän että niitä kumppanuussuhteita kartoitetaan jatkuvasti ja arvioidaan, mikä on toiminut ja mikä voisi toimia, eli ennen kaikkea haetaan niitä uusia mahdollisuuksia, täydentävää osaamista organisaation ulkopuolella tähän ehkä sellaisen jatkuvan parantamisenkin logiikka toimii myöskin ohjenuorana tai monissa yrityksissä ja organisaatioissa sellainen olennainen asia, että se on aktiivista se ulkoisten verkostosuhteiden kartoittaminen ja sitten se, että pyritään myöskin itse ja yhdessä näiden kumppaneiden kanssa vaikuttamaan, hyödyntämään niitä verkostoja siihen, että ne yhteiset tavoitteet ja agendat on mahdollisia ylipäänsä. Se voi tarkoittaa vaikuttamista sekä lainsäädäntöön, mutta myöskin niihin ulkoisiin puitteisiin, että ne tukee sitä omaa tekemistä. Kannattaa olla mukana vaikka tietyissä edunvalvonnan tällaisten hankkeiden verkostoissa mukana. Ja viimeiseksi ennen kaikkea ehkä unohtamatta sitä, että monesti näissä on kyse siitä, että pystytään ottamaan ja jakamaan sitä riskiä kumppaneiden kanssa. Eli rohkeat yhteiset investoinnit ja tämän tyyppinen niin kuin ajattelu siinä on se sitten yritysten välistä tekemistä tai myöskin sitten yhä enemmän niin, että julkinen sektori tuossa tulee myöskin jakamaan sitä riskiä, niin tällaiseen niin kuin näkökulmaan on
on hyvin tärkeä kiinnittää niissä verkostosuhteissa huomio. Palataan vielä tähän kuvaan ja jos näistä heräs kysymyksiä, niin mielellään voi tässäkin vaiheessa kommentoida. Ajattelen, että on ehkä parempi palata vielä esimerkkeihin sen jälkeen, kun on Matti päässyt avaamaan Jakamon näkökulmaa, niin voidaan vielä ehkä syventää eri teemoja tästä, mitä äsken puhuin. Sitä, mä kommentoin jo tässä kohtaa, nämä kolme näkökulmaa tähän loppuun, niin ne oli erinomaiset. Ja me voitaisiin puhua loppupäivä näistä teemoista ja mitä kaikkea toi sisältää. Ja jos niin kuin nopeat reflektiot tähän haluaisin antaa, kun Hanna-Mari tuossa aluksi puhui kumppanuuskyvykkyydestä ja mulle jäi heti siihen niin kuin siihen rupesin pohtimaan sitä, että mikä on vastaus siihen niin kuin yrityksen näkökulmasta. Että mun yksittäisen yrityksen näkökulmasta, joka valmistaa vaikka jotakin tuotetta, niin mitä kumppanuuskyvykkyys tarkoittaa. Ja Valtteri toi tähän nyt pöytään tällaisen niin kuin frameworkin näistä kolmesta osa-alueesta ja sitten tiettyjä asioita, mitä siellä sisällä pitää tapahtua. Ja mulla niin kuin ensimmäisenä nousi tästä, niin kuin, jos ajatellaan, mikä on kaiken niin kuin perusta yritysten väliseen kumppanuustyöhön tai yritysten väliseen kumppanuuteen, jotta se voi toteutua tällaisessa ekosysteemissä, niin ensimmäinen on inhimillisyys. Eli ne on ihmisiä siinä toisessakin yrityksessä ja ne ihmiset pitää niin kuin kohdata ihmisinä, ja jotta tällainen luottamus voi syntyä. Tähän yllättävän vähän laitetaan huomiota, mutta näin se vaan on. Jotta sellainen niin kuin syvä luottamus voi syntyä, niin ihmiset pitää kohdata ihmisinä ja olla inhimillisiä. No, sen luottamuksen niin kuin kasvattamiseen tämän inhimillisyyden lisäksi vaikuttaa tällainen, niin kuin, tällainen symmetrinen visibiliteetti. Eli se, että sulla on niin kuin yhteinen näkymä sekä strategisesti että operatiivisesti kummassakin niin kuin kummankin osapuolen niin kuin puolella. Eli se on niin kuin symmetrinen se visibiliteetti. Me nähdään asiat samalla tavalla. Ja se oikeastaan niin kuin se vaatii sit tiettyjä rakenteita, mitä tässä Valtteri esitteli, eli se vaatii tällaisia niin kuin pitää tavata strategisella tasolla, pitää tavata operatiivisella tasolla, pitää olla tiettyä niin kuin todennäköisesti tiettyä kehitysyhteistyötä organisoitu, mutta sitten pitää olla myös rakenteet teknologisesti, eli pitää olla tietyt paikat, tietyt tavat, tietyt teknologiat käytössä, jotta voidaan jakaa informaatiota myös symmetrisesti. Ja mehän tuodaan niin kuin siihen sitten tietysti ratkaisua jakamalla tähän ekosysteemiin. Mut tämä on, niin kuin, jotta se luottamus, visibiliteetti voidaan niin kuin tuoda toteen, niin pitää olla sitten tällainen rakenne. Ja sitten ehkä sit se neljäs osa-alue, jota itse tuossa jäin pohtimaan, niin on se, että jotta on tämmöinen niin kuin kumppanuuskyvykkyysfitti, eli jotta se kumppanuuskyvykkyys voi toteutua, niin osaamiset ei voi olla kauhean samanlaiset, vaan pitää olla niin kuin täydentävät osaamiset. Eli jos vaikka miettii semmoista niin kuin arvokasta alihankkijaa, niin yleensä se on sellainen, että se täydentää meidän osaamista. Eli jos sä oot koneenvalmistaja, niin sun alihankkijalla on joku tietty osaaminen, joka on hyvin erilainen, joka täydentää niin kuin sitä sun osaamis niin kuin kokonaisuutta. Ja tässä tullaan nyt siihen, että ne niin kuin toimintavat arvot, visibiliteetti, se pitää olla samanlainen, mutta sitten osaamisen pitää olla erilainen. Eli tämmöinen niin kuin tästä muodostuisi ehkä niin kuin tällainen niin kuin nopeasti niin kuin kommentoituna tuohon Valtterin alustukseen, niin sinne koneenrakennukseen ja valmistavaan teollisuuteen, niin siitä näkökulmasta tällainen kumppanuuskyvykkyys. Kiitos Matti, hyvät pointit ja
erinomainen huomio siitä, mitä vaatii niin kuin nimenomaan yritysten näkökulmasta. Ja miten sä vielä näkisit tämän niin kuin Jakamon tarinan kautta, minkälainen ekosysteemi-innovaatio Jakamo on ja miten se on käytännössä, tai miten se logiikka yrityksen näkökulmasta on tässä ehkä niin kuin matkan varrella muuttunut? Joo, ja Jakamon niin kuin toi temaattinen klusteri, jonka tuossa esitit sieltä niin kuin Salon seudulta, niin me, jos oikein tulkitsen, niin se meidän niin kuin temaattinen klusteri on niin kuin valmistavan teollisuuden koneen rakentajat ja yleensä vielä sellaisella niin kuin pienellä tai keskisuurella volyymilla toimivat toimijat. Ja ne on yleensä tämmöisiä niin kuin B2B-firmoja, eli ei niin kuin kuluttajapuolelle tekeviä valmistajia. Ja se on se meidän temaattinen klusteri, ja sitä ekosysteemiä me palvellaan. Eli Jakamo palvelee sitä ekosysteemiä, niitä firmoja, jotka siinä ekosysteemissä toimii. Ja tällä hetkellä niitä yrityksiä, jotka käyttää meidän palvelua, niitä on 3500, ja 60 eri maassa on käyttäjäyrityksiä. Ja meidän niin kuin kotimarkkina on tietysti Nordiksi, ja semmoinen vajaa 70% on täältä niin kuin Pohjoismaista niitä käyttäjäyrityksiä. Ja se on hyvin niin kuin, no, tietyllä tavalla jopa niin kuin paikallinen klusteri, jos miettii niin kuin Pohjoismaita, mutta hyvin vahva sen ISE on siinä, niin kuin kelle me sitä palvelua tarjotaan. Ja jos kuvaa sen kaaren lyhyesti, että miten tämmöinen on syntynyt, puhuit niin kuin ekosysteemi-innovaatiosta, niin ehkä se on ihan hyvä kuvaus niin kuin siitä, että mikä me ollaan, vaikka me sellaista lähdetty tekemään. Me lähdettiin vaan ratkaisemaan asiakkaan ongelmaa silloin aikanaan. Mutta 90-luvun alussa, kaikkien toimialojen rakenne muuttui niin kuin isosti, silloin lähdettiin keskittymään, fokusoimaan johonkin tiettyyn asiaan. Ja se synnytti tällaisen, kun fokusoidaan johonkin, niin sitten ulkoistetaan. Ja silloin se ulkoistusaalto muutti toimialojen rakenteen sellaiseksi, että tuli alihankkijaverkosto ja sun kyvykkyyden piti niin kuin muuttua myös. Eli tuli tämä kumppanuuskyvykkyys. Eli miten toimitaankin nyt tällaisessa uudessa maailmassa, jossa mun näpeissä ei olekaan enää kaikki, vaan se alihankkija saa päättää siitä omasta liiketoiminnastaan. Mä en voikaan enää niin kuin määrätä sille, että toimipa näin. Eli tuli erilaisia niin kuin tarpeita ohjata suhteita. Ja sitten me huomattiin, koska konsultoitiin tällaisia isompia teollisuusyrityksiä ja oltiin heidän vähän tällaisia niin kuin, heidän ja toimittajien avioliittoneuvojia, eli meillä oli tällainen palvelu, missä niin kuin kumppanussuhteita mitattiin, analysoitiin ja kehitettiin, ja me oltiin se kolmas osapuoli siinä välissä, niin silloin ymmärrettiin se, että joka tuutista tuli oikeastaan, että pitäisi olla yhteinen paikka, missä me voidaan jakaa meidän niin kuin suhteeseen koskevaa tietoa, koska suhteen tieto ei ole niin kuin vaan sun omistamaa tai sun omistavaa, vaan se on niin kuin yhteistä. Ja vaadittiin tällainen yhteinen paikka, ja se oli oikeastaan se, mikä laukasi meidän niin kuin kehitystyön vuonna 2009, että lähdettiin ideoimaan sitä, että mitä tämä voisi olla, joka johti sitten siihen, että 2012 Jakamo perustettiin ja tuote ajettiin ylös ja sitten lähdettiin kehittämään sitä. Ja tämä oli oikeastaan niin kuin se, että jos ei tätä niin kuin ulkoistusaaltoa ja Michael E. Porterin innovatiivista niin kuin teoretisointia olisi silloin 80-luvulla tapahtunut, niin ei olisi myöskään Jakamoa, että kyllä me tultiin niin kuin täysin siihen tarpeeseen. Ja oikeastaan sitten meidän se kasvu lähti siitä, että sinne tuli ensimmäinen firma, joka kutsui ne ensimmäiset toimittajat sinne ja heidän toimittajaverkostonsa noin 100 firmaa. Ja silloin siellä oli se 100 firmaa. No sitten tuli meidän toinen asiakas ja se kutsui ne omat 200 firmaa sinne ja kolmas asiakas ja näin. Ja yhtäkkiä huomattiinkin, että
että kun se meidän viides asiakas tulikin sinne jakamoon, niin siellä olikin niiden toimittaja jo jonkun verran. Ja tällä hetkellä se on niin, että kun uusi yritys tulee vaikka tähän Nordics Markettiin, niin valtaosa heidän toimittajista jo käyttää meidän palvelua. Eli sellaista valtavaa niin kuin tämmöistä engagement- tai motivointiprosessia ei tarvitse enää tehdä. Eli tämmöinen niin kuin overlapping network sieltä löytyy jo. Ja se löytyy sieltä sen takia, koska me keskitytään vaan tiettyyn niin kuin markkinasegmenttiin tai asiakassegmenttiin. Tässä niin kuin lyhyesti tämä kaari että näin tämä sai alkunsa. Tällä tavalla se sai alkunsa. Sitten jos miettii niin kuin mitä tuossa esitit siinä taulukossa näitä, että mitkä on ne hyödyt, niin miksi joku yritys tulee jakamaan, niin meillä se on ihan puhtaasti tällainen niin kuin tehokkuus. Haetaan niin kuin operaatioille tehokkuutta. Ja jos miettii sit niin kuin sitä voidaan niin kuin katsoa vaikka ostamisen tehokkuutena tai toimitusten tehokkuutena tai laadun parantumisena tai just tämmöisen visibiliteetin kasvattamisena. Mutta jos miettii innovaation näkökulmasta, niin hyvä esimerkki on sellainen, että aikaisemmin meidän asiakkaat, koska meidän asiakkailla on hyvin isossa roolissa tällainen niin kuin asiakkaan ja toimittajan välinen innovaatiotoiminta. Eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että toimittaja osallistuu aikaisessa vaiheessa tuotteen kehittämiseen. Miten se tuote voidaan valmistaa paremmin, älykkäämmin, halvemmin, nopeammin. Ja koska se osaaminen on siellä. Ei asiakkaalla välttämättä ole, asiakas osaa piirtää sen tuotteen, mutta sillä ei ole sitä valmistuskyvykkyyttä. Joten toimittajat osallistetaan hyvin varhaisessa vaiheessa siihen tuotekehitykseen. Ja aikaisemmin ennen jakamon käyttöä se tarkoitti sitä, että heillä oli rakenne, eli heillä oli tällainen kuukausipalaveri, missä jaettiin ideat. Tällä tämä voitaisiin tehdä paremmin ja näin. Ja sitten tultiin, valitaan näistä kolme ja lähdetään jatkotyöstämään ja päätetään kuukauden päästä sitten, että katsotaan missä ollaan ja katsotaan mitä on tapahtunut ja katsotaan uudet ideat. Nyt heillä olikin jakamossa yhteinen tila, joka oli yötä päivää auki, minne he voi lisätä uuden niin kuin tämmöisen design for manufacturing idean ja kertoa kommentoida sinne, luoda liitteet, piirustukset ja käydä keskustelua siitä. Eli se muuttukin se niin kuin innovointityö, sen rakenne sellaiseksi, että se oli aina auki. Ja sitten voitiin käydä ennen keskustelua, että palaveria ja palaverista päättää vaan, että miten jatketaan. Eli se luonne muuttui aivan erilaiseksi ja tällainen, niin kun idea syntyi, niin se läpimenoaika niin dramaattisesti lyheni. Ja myös jopa niin, että siihen innovaatiotyöhön käytetty aika niin tehostui huomattavasti. Mä en osaa sanoa, kuinka paljon se väheni, vähän vähenikin, mutta se tehokkuus kasvoi niin kuin dramaattisesti. Saatiin niin kuin se tuotekehitys sellaiseksi rullaavaksi. Tämä on niin kuin innovaatiotoiminta niin kuin tämmöisen oikein niin kuin mikrotasolla niin esimerkki siihen, mitä se voi olla. Joo. Kiitos Matti, minusta tuli mainio havainnollistus siitä, että miten niin kuin se yritystenkin toimintaympäristö on muuttunut, minkälaiset driverit siellä on niin kuin ehkä jo pidemmälläkin kaarella ollut tähän ja juuri se, että on tarvittu niin kuin työkalu siihen suhteiden hallintaan ja kehittämiseen ja just toi niin kuin korostuu todella paljon monienkin selvitysten kautta siinä, että miten erityisesti nykypäivänä, kun on yhä kompleksisemmista myöskin niin kuin tarvittavista ratkaisuista kyse, niin kun se ei löydy yhdestä organisaatiosta myöskään se ratkaisu asioihin, niin on tarve nopeuttaa sitä kehityssykliä ja katsoa ja testata kumppaneita, katsoa, että miten heidän kanssaan näitä asioita voidaan viedä eteenpäin, jos toi esimerkki yksi osa-alue siitä, mitä Jakamokin mahdollistaa, että sitä sykliä voidaan nopeuttaa ja aikaisemmin, kun tarvittiin live-palavereita useampia, että totta kai niissä rakentui samalla myöskin se sosiaalinen, niin kuin sosiaalinen kanssakäyminen ja luottamus ja näin poispäin. Eihän sitä tarvetta ole edelleenkään
vähemmän, mutta just tämä, että voidaan niin kuin tällaisten työkalujen ja niin kuin sen verkostosuhteiden hallinnan avulla niin kuin viedä sitä kehityssykliä nopeammin eteenpäin ja katsoa, että miten, mitä ratkaisuja näihin olisi yhdessä löydettävissä. Ja niin kuin se jatkuva parantamisen logiikka on mun mielestä hyvin tuossa niin kuin sisään rakennettuna. Joo, ja sitten tämä on myös hirveän tärkeä juttu, tämä niin kuin, on se sitten niin kuin tuotekehitystoimintaa tai ihan niin kuin tämmöistä niin kuin tilaustoimitusoperaatioita tai mitä tahansa, niin tämä niin kuin informaation niin kuin symmetria. Mun mielestä tuolla tutkimuksessa puhutaan niin kuin information asymmetry on yksi sellainen joku tämmöinen termi, mitä käytetään, se on niin kuin tyypillistä niin kuin kahden yrityksen välisessä suhteessa. Sulla on tietty tieto ja mulla on tietty tieto, ja ne ei välttämättä ole ihan niin kuin samat. Niin se vaikuttaa luottamukseen hirveästi, että jos sulla on erilaista informaatiota. Ja mä muistan silloin, kun me näitä tehtiin, näitä suhteen kehittämisiä silloin ennen Jakamoa, niin mä oon ollut sellaisessa tilanteessa, että meillä on ollut kaksi yritystä ja ne välit on ollut todella tulehtuneet. Ja ne välit oli niin kuin ihan niin kuin tulen arat ja siellä niin kuin käytännössä huudettiin yli pöydän niin kuin, että te voi käyttäytyä noja, että te voi olla tällaisia, että te voi olla sitä ja tätä. Ja kun me sitten löydettiin se juurisyy, se olikin niin kuin ennustettavuudesta, että te vaan tilaatte meiltä niin kuin 3 kertaa enemmän tuotteita ja meillä ei ole mitään ymmärrystä siitä, että meillä on tulossa tämmöinen tilausmäärä. Eli se oli niin kuin aika positiivinen ongelma, mutta sitä ei ollut viestitty tarpeeksi aikaisin ja silloin toimittaja oli aika niin kuin huonossa tilanteessa, kun kaikki niin kuin KP ja toimitusvarmuudet ja stressitasot löi päälle. Ja sitten kun se juurisyy sieltä löydettiin, niin se sieltä lähdettiinkin pois sieltä niin kuin tyyli halaille pois sieltä neuvottelusta, mutta se luottamuksen puute johtui siitä täysin, että niillä kahdella osapuolella oli erilainen informaatio. Ne ei ymmärtänyt toisiaan ja siitä johtui tämä huono niin kuin, siellä ei inhimillisyyttä hirveästi ollut siinä tilassa siinä hetkessä, mutta se muuttui saman tien, kun se informaatio muuttui symmetriseksi. Eli samanlaiseksi, niin sitten on niinku useampikin kokemus siitä. Ja tämä on niinku hyvin niinku tällainen, jos mietitään ekosysteemiä ja kumppanuutta yritysten väleillä, niin aika tämmöinen niinku fundamentaalinen asiakin, että ei voi olettaa, että on kauheata luottamusta, jos ei ole niinku samanlaista visibiliteettiä tai samanlaista informaatiota niinku molemmilla puolilla. Tosi hyvä pointti, se yhteisen ymmärryksen rakentaminen näissä. Mä ainakin innostun sen verran, että en huomannut katsoa kelloa, että oliko vielä meillä on pikkasta vajaa 10 minuuttia aikaa, niin nyt on vielä hyvä mahdollisuus kysyä Matilta näistä teemoista myöskin laajemmin, tuoda esille omia ajatuksia ja toki kirjata myöskin ne skreenioon. Voidaan näitä käydä vielä hyvin tässä loppuaika läpi. Eli kysykää. Täällä on ainakin kommenttikentässä kysymys asiaa sivuten, onko verkostoja analysoitu ja verrattu niin sanotusti matemaattisesti, eli solmujen ja linkkien määrä ja missä menee rajapyykki, että verkostoefekti alkaa mylläämään? Hyvä. On varsinkin näistä ehkä isommista ekosysteemeistä ja vaikka patenttien avulla katsottu sitä, että miten, minkälaisia verkostoja näistä muodostuu eri yritysten ja myöskin vaikka korkeakoulujen välillä. Mä en kanssa tiedä, onko siinä sellaista rajaefektiä, mutta aika hyvin paljon nämä menee päällekkäin, ehkä sama analogia. Mä en tiedä, haluaako Matti vielä ottaa kantaa tuossa Jakamon näkökulmasta, että kun toit esille, että siellä aika paljon sitten menee nämä yritysten väliset verkostot päällekkäin, niin aika hyvinhän näistä pystyy sitä katsomaan, mutta voin tuohon koittaa kaivaakin muutamia esimerkkejä, mitä näistä on niin kuin tuolla tavalla tutkimuksellisesti mallinnettu. Joo, en osaa sanoa sitä tipping pointtia, mutta sitten varsinkin kun
kun me keskitytään nimenomaan sen yksittäisen yrityksen niin kuin, arvon luontiin, että se meidän yksittäinen asiakas saa mahdollisimman korkean arvon, niin tietenkin se, että se verkosto on siellä, niin on jo arvo sinänsä, että jos se verkosto ja ne toimittajat, jos Jakamo ei pystyisi tarjoamaan sille asiakkaalle, joka haluaa ne toimittajat sinne automatisoida jotain tiettyjä tilausvirtoja tai mitä tahansa reklamaatioihin, ennusteisiin, tarjouspyyntöihin liittyen, niin jos ne ei olisi siellä ja jos ei ne olisi aktiivisia, niin meidän asiakas ei saisi hyötyä. Eli meillä niin kun me kutsutaan itseämme tällaiseksi niin kun supplier experience platformiksi, eli me tarjotaan meidän asiakkaille sellainen tila, jossa he voi tarjota taas omille toimittajille mahdollisimman parhaan niin kun toimittajakokemuksen. Eli sellaisen paikan, missä ne toimittajat voi palvella heitä mahdollisimman, niin kuin, mahdollisimman hyvin. Tässä kohtaa niin me yleensä niin kuin meidän asiakkaiden kanssa nimenomaan keskustellaan, että ekosysteemi on siellä. Se on se meidän niin kuin uniikkius, että ne teidän toimittajat on valtaosasti siellä jo ja ne käyttää tätä. Ja meillä on aika niin kuin hyvä takuu siihen, että te tuutte saamaan sen hyödyn, koska ne on siellä jo ja ne käyttää sitä. Eli jos ne ei käyttäisi, niin ei sitä hyötyä myöskään se meidän asiakas saisi. Että se on niin kuin sillä lailla hyvin tärkeä osa vaikka meidän niin kuin arvonluontia meidän asiakkaalle. Tärkeä pointti kyllä. Joo. Onko vielä herääkö muita kysymyksiä, kommentteja tähän? Mä voisin kokeilla ajatella taas ääneen, mulla on vähän huono niitä kysymyksiä pukeen yksinkertaiseksi, mutta että kun kuuntelin, niin kuitenkin mun silmissä siellä näkyy näissä ekosysteemeissä, näissä esimerkkeissä, että siellä on ihan selkeästi ollut joku toimiala ja siihen toimialaan liittyviä osaajia tai vahvoja yrityksiä on, tai osaajia ainakin on siellä taustalla olemassa. Ja vaikka toisin puhutaankin, niin mun mielestä siinä ne fyysiset seinät on myös yksi tämmöinen elementti, mihin se niin kuin profiloituu nämä, mitä tässä on ollut esimerkkeinä. Ja tämä, missä itsekin on ollut mukana, niin on se, että kun kaupungit haluaa profiloitua ekosysteemien kehittäjäksi. Ja mun mielestä siinä on niin kuin se, että kaupungillahan itsellään ei ole niin kuin mitään. Että nämä ekosysteemit, joita on syntynyt sieltä yritysten tarpeesta. Ja se tavallaan rakentuu niin, että vaikka seinäjokinen yritys voi olla vahvasti jossain ekosysteemissä, mutta ei se liity mitenkään Seinäjokeen. Mutta sitten, että kun kaupungit rakentaa ekosysteemiä, siinä tuli myös tämä motivointiprosessi, oli hauska sana, niin se on varmaan tosi vahvassa roolissa, se motivointiprosessi, siinä kun ruvetaan käynnistämään jotain, joka ei liity oikeastaan mihinkään fyysiseen tilaan. Mä mietin Framiakin Seinäjoella, se profiloituu mun silmissä, vaan se on niin korkeakoulu, organisaatio, joka on niin kuin, joka yrittää vähän ottaa haltuun kaikkea, että sinnekin on vaikea saada profiloitua, vaikka puhutaan nyt vaikka tästä sähköisestä e-mobilitystä, missä hankkeessa itse on mukana, niin sen on vaikea profiloitua siihen, koska ei siellä oikeastaan ole sen alan yrityksiä eikä toimijoita, vaan sen pitää profiloitua johonkin muuhun fyysiseen tilaan, mun mielestä silloin, kun kaupunki rakentaa tämmöistä ekosysteemiä. Mutta se, mitä mä yritin tässä vähän kysyä, niin onko teillä niin kuin erittelyä siitä, että kun näitä syntyy näitä ekosysteemiä yritysten tavallaan tarpeista, kontra sitten, että kun nyt näissä innokaupunkiprosesseissakin kaupunki pyrkii synnyttämään ekosysteemiä, niin onko se erilainen prosessi? Kuinka erilainen se on ja mitkä siinä on niin kuin ne tavallaan ne tavat, miten pitää edetä, että se onnistuu? Mä väitän, että se on niin kuin yrityksille se on helpompaa, koska se luontainen tarve on, kunhan vaan apu saadaan. Tämmöinen pieni, lyhyt, parin sanan kysymys. Tosi hyvä kysymys, ja toi olisi varmaan sellainen, mitä voisi erilaisten esimerkkien ja epäonnistumisten että onnistumisten kautta niin kuin ruotia pidemmästikin. Musta on hyvä pointti, koska näistä puhutaan aika geneerisesti. Viimeksi pyrittiinkin vähän
tyypittelemään sitä, että mikä on ehkä ero vielä tällaisessa niin kuin liiketoiminta-ekosysteemeissä ja sitten ehkä tällaisissa löyhemmissä innovaatio-ekosysteemeissä. Ja sitten kun tullaan vielä tähän niin kuin kaupunkien rooliin, mikä monesti on ja korostuu, ehkä hyvä esimerkki oli toi Salon esimerkki siitä, että kun tällainen murrostilanne tapahtuu, niin kaupungilla on niin kuin erilaisia lankoja käsissä tuoda eri tahoja yhteen, lähteä käynnistämään jotakin uutta, ja siinä tuli taas tällaisen niin kuin fyysisen paikankin merkitys, että temaattisesti juuri tämän IoT:n kiinnostuksen ja boomin nousun myötä, niin oli eri tahoilla intressiä lähteä siihen liittyen kehittämään uutta ja perustamaan myöskin yrityksiä. Siinä oli jo valmista osaamista aiheen ympärillä, niin kaupunki mahdollisti niiden puitteiden kautta sitä ja myöskin toki niin, että saatiin erityyppisiä kehityshankkeita eteenpäin, että se ei ole sillä tavalla enää välttämättä yhden toimijan vetämä ekosysteemi, vaan siinä saatiin niin kuin erityyppisiä prosesseja, foorumeita ja tällä tavalla niin kuin asioita liikkeelle kaupungin ansiosta. Ja toki niin kuin nykypäivänä, kun puhutaan yhä enemmän siitä niin kuin julkista kysynnästä, jos puhutaan vaikka sitten siitä, että miten kaupungit tai niin kuin erilaiset julkiset tahot voivat omalla niin kuin toiminnallaan asettaa kunnianhimoisia tavoitteita ja kysyä erityyppisiä ratkaisuja, joihin sitten yritykset ja muut tahot voivat vastata, niin näillä on tietysti oma merkityksensä, mutta silloin se niin kuin kaupunki ei ole sen ekosysteemin veturi, vaan pyrkii vaan niin kuin mahdollistamaan erityyppisten niin kuin lähtöjen syntymistä ja tietenkin niin kuin eri teemaan liittyviä prosessien käynnistymistä, että yritykset on taas sitten niissä aina oman ekosysteeminsä, jos ei nyt keskiössä, niin ainakin sitten linkissä johonkin laajempaan toimintaan. Ehkä tällainen lyhyt ja hapuileva vastaus tähän, että ne on hyvin erityyppisiä ja tosiaan se kaupungin rooli ehkä monesti on enemmän sitten siellä mahdollistavassa taustalla, mutta hyvin olennainen, erityisesti ehkä murrostilanteessa. Ehkä mä tarttuisin tuohon motivointipuoleen, mistä mainitsit, niin kauhean vaikea lähteä rakentamaan motivaatiota, jos ei ole sitä tietynlaista niin kuin, uskoa siihen, että tällä alueella nyt on tietty erityispiirre tällaisessa osaamisessa tai tällainen, niin kuin, tällainen pitkä historia niin kuin on kerryttänyt tällaisen osaamispääoman tänne ja että olisi tärkeää, että mekin oltaisiin niin kuin mukana tässä. Tai että mehän voitaisiin muuten itse asiassa hyötyä tästä, vaikka me ei välttämättä ihan sitä osaamista niin kuin tuodakaan siihen, vaan me täydennetään jollakin muulla. Tässä on nyt kyse taas siitä niin kuin osaamisten fitistä. Mutta kyllä jonkun, että jos sä haluat, jotta sä voit motivoitua, niin tietyllä tavalla niin kuin se, mitä Valtteri esitti, se yrittäjämäisyys, niin jollakin tavalla niin kun sun osaamisen pitää siihen vaikuttaa, ja sä voit siitä niin kun tietyllä tavalla niin kun luoda sitä omaa yritystoimintaa sen ekosysteemin, niin kun, tai ekosysteemissä oikeastaan. Että se on niin kun mun mielestä yksi asia, mikä liittyy tuohon kysymykseen. Just näin. Tuo oli hyvä pointti, tämä motivointi, mitä tuli esille ja juuri se, että on tällaisia niin kuin kiinnostuksen kohteita, huna ja purkkeja, minkä äärelle kokoontuu. Tämä on ollut aika hyvä sellainen vertaus siitä, mitä kaupunkikin voi tai julkiset toimijat luoda, että on se motiivi lähteä niiden ympärille kehittämään uutta. Taidettiin mennä jo yli aikaa ja huomasin, että kamerat tulee niin, täällä. Siellä oli, joo, ja siellä oli hyviä muutamia kommentteja myöskin tuolla Screenion puolella, sinne voi jättää toiveita vielä, mistä haluaisi kuulla viimeisessä osassa. Iso kiitos tältä puolelta ja erityisesti Matille tästä esimerkistä, hyvistä kommenteista. Kyllä. Kaikille osallistujille kiitos tämän aamun keskusteluista, niin vielä on viimeiset sanat sitten Hanne-Marilla ja Pia-Maritalla. Joo, kiitos. Kiitos teille molemmille. Tosi supermielenkiintoista tästä olisi kuullut vaikka kuinka kauan vielä lisää, mutta päivän kiireet odottaa. Niin kiitos myös kuulijoille. Tässä vielä lopuksi muutama nosto tulevista jutuista. Eli me lähdetään tutustumaan tuonne Mirka Oy:lle 29.11. Sinne voi ilmoittautua mukaan. Pia-Marika laittaa linkkejä tuonne chattiin. Se on jo auki ja löytyy Inton sivuilta siitä reissusta. Sinne mennään oppimaan, miten siellä on Business Finlandin rahoituksella asioita viedään eteenpäin. Ja sitten 14. joulukuuta on lisäksi tulossa sitten semmoiset verkostoaamukahvit, jossa kärkenä on mistähän mä löydän nyt sen
sen sivun, kun miljoona sivua on täällä auki, mutta siis siinä kärkenä on logistiikka, eli miten boostia kasvuu verkostojen avulla logistiikkapuolta erityisesti tarkastellaan. Pia-Marika voi siitäkin laittaa linkin tuonne chattiin sinne myös ilmoittautumaan. Ja sitten tosiaan tämä seuraava klinikka ja kolmas klinikka ja itse asiassa viimeinen klinikka sitten tämän vuoden puolella on silloin 30. marraskuuta ja sinne on ilmoittautuminen auki myöskin. Kiitoksia meidän intolaisten puolesta kaikille mukanaolijoille ja puhujille ja nähdään taas.